Remo täällä ja tervetuloa kokoelmakatsaukseen. Tämä on niistä ensimmäinen NHL:n osalta. 1/30. Ensimmäinen kokoelma, jota käydään tässä sarjassa läpi, on New Jersey Devils. Tästä se sitten lähtee. Tämän kokoelman loistavasti, siis yksinkertaisesti loistavasti, ilman vaadittua palkkiota lainasi Emil Koonola Kakonen. Vaatimaton äijä, ei halunnut oikeastaan mitään krediittiä tästä, mutta kun oikeasti kyseessä on se, että käytännössä 6 ilmasta kultapakettia tulee tilille tätä videota varten, niin kyllähän täytyy pitää nostaa esille. Jonneka New Jersey Devils. Siellä on tietysti syynsä, että miksi tämä kokoelma tulee jo näin varhaisessa vaiheessa, mutta katsotaan nyt vähän tarkemmin tätä asiaa. 31 korttia, ja katsotaan tätä pelaistoa läpi täällä. New Jersey on vähän vaikeissa semmosessa rebuild-tilassa NHL:ssä, kun se on oikeastaan melkein käytännössä katsoen yksi, tai siis koko liigan vanhin joukkue. Näin ollen. Mietin tätä, niin kun tässä nyt näkyy nämä pelaajat, niin nyt voidaan siis katsoa, että miltä näyttää tämän kokoelman kaavoitus. Elikkä New Jersey Devils, tämä kokoelma oli suoritettu 30. päivä syyskuuta. Ja tuossa näkyy ensimmäinen palkki paidat, toinen palkki Unrane pelaajat ja viimeinen palkki Rare pelaajat. Koska tämä kokoelma oli suoritettu 39. niin ne hinnat on aika lailla eriä, mitä ne on nykyään. Ja tuosta kun katsotaan, niin ainoa semmonen pelaaja, joka oikeasti maksaa jotain tässä kokoelmassa, on Corey Schneider. 88 kokonaisuus maalivahti. Tällä hetkellä hinta heiluu siinä 4.5 ja 4.8 välissä. Sanotaanko 4.7 noin. Sitten mulla on tämmönen uusi kaavoitus, jota te voitte käyttää, jos te esimerkiksi haluatte pelata näillä pelaajistoilla, mitä täältä kokoelmista löytyy, siis kokonaisuudessaan. Totta kai yleensä voisi mennä mieluummin vaikkapa versukseen vetelemään näillä joukkueilla, mutta tässä on pelattavuuskaava, mikä meinaa käytännössä sitä, että tämän kokoelman rare-kultakortit, niiden kokonaisuudet lasketaan yhteen ja jaetaan niiden lukumäärällä, eli niiden keskiarvo. Ja New Jerseylle se on oikeastaan itse asiassa suhteellisen heikko. 83 ja vähän päälle. Joten kun tästä katsotaan, niin tämän kokoelmakatsauksen yhteenvetona kokoelmahinta 67 tonnia on aika vähän. Se meinaa siis käytännössä sitä, että kun tästä kokoelmasta saa 6 pakettia, niin se on noin 11 tonnia per paketti. Onko tää paljon? Se tulee selviämään myöskin sitten tulevissa kokoelmakatsauksen jaksoissa. Siinä siis New Jersey Devils on siis vuorossa 6 palkintopakettia tästä kokoelmasta. Jotenka tästä se sitten lähtee. Ensimmäisestä NHL-kokoelmasta ensimmäinen kokoelmapaketti. 1/254. Elikkä matka tulee olemaan pitkä, mutta varmasti hauska. Tästä näin lähtee. Andre Markov, ihan jees aloitus tästä näin, heti 85 peliin, maksaa 1 600. Komarov, Tomas Plekanec. Ja siinä se, joukkuetietoja ihan kivasti. Menkööt kaikki vaan, onko täällä kaksoskappaleita? Ei tietenkään tässä alussa ole käytännössä yhtään. Seuraava paketti peliin. Cam Talbot, Edmontonista on jännä. Hutin ulkopuolellahan Cam Talbot ja Ben Scrivens menee silleen, että Scrivens on yhden pykälän parempi kuin Talbot, mutta Hutin on käännetty toisinpäin. Kuvastaa jotain. Hudovi Innyksen on lyhimmistä maalivahdeista. Jonas Enroth taitaa olla varmaan ainoana tätä lyhyempi. Täällä ei myöskään ole kaksoiskappaleita. Markus Folino sieltä vielä. Kaikki kokoelma. Jatketaan seuraavaan. Carl Palmieri. 81 liuta. Täällä on -3 kaikki joo. Thomas Greiss. Saksalainen maalivahti. 500 kolikobonus. Jees. Ja tästä näin 2/3 pelaajaa. Oho, mulla on Palmieri. No. Voi voi. 3 jäljellä. Seth Jones. Lisää kativitos. Kato, kun se Fiddler on ihan siellä vasemmassa reunassa. Se ei oikein ole keskiössä toi Fiddler, nyt niin voisi sanoa. Seth Jones, vajaa 2 tonni. 85 sitten. On ne nyt 85, miten nyt ei maksakaan niin oikein mitään.
Näitä Fiddlereitä tulee varmaan pikamyyntyä ihan taas ihan kivasti. No, siitä niin. Kaikki vaan kokoelmaan. Ryan Strom, Pleganes tulee niinku taas. No joo. Mut Stromi. Tämähän on aika kovas nousukierros oleva junnu sitten. Ajatellen tulevaisuutta. Tulee kaksoiskappaleita Pleganetsin muodossa. Kokoelmaa vaan. Kas niin, ja viimeinen kokoelmapaketti tähän ensimmäiseen NHL:n kokoelmavideoon. Tästä se on sitten avattu niin sanotusti. New Jersey Devils siitä niin. Travis Zajac. Kato yksi New Jersey näin ja tulee sitten takas näistä vielä. 85 tuli kaksi kappaletta muistaakseni. Ihan jes. Zajac, Spalling, Ivanski pikamyyvällä. Kansainvälinen. Ai, voi. Tää on parempi kuin mitään, mitä voi tulla. Kattokaa tota. Kansainvälinen areena. Viimeisin myynti 18 tonnia. Mietin, mitä tästä oikeesti tulee kotiareenalle. Tää oli kyllä paras juttu. Oi. Näkemiin täällä väärää. Lisää kokoelmapaketteja myöhemmin. Tää oli New Jersey Devils. New Jersey Devils palkitsi mut kansainvälisen areenalle. Ai. Kiitos, näkemiin täällä väärää. Jatketaan seuraavien kokoelmien merkeissä.